Golf on nyt Suomen suurin urheilulaji rekisteröityneillä pelaajilla mitattuna. Harrastaja on yli 140 000. Golfkenttiä on Hangosta aina Leville asti. Golfissa on tasoitusjärjestelmä ja erilaisia aloituspaikkoja, jotka mahdollistavat yhdessä pelaamisen kaiken ikäisille ja tasoisille golfareille. Golf on mukana olympialaisissa muun huippu-urheilun tavoin. Suomalaiset golfarit tavoittelevatkin paikkaa myös Tokion olympialaisissa. Luonnon monimuotoisuus otetaan golfkentillä huomioon. Koko Suomi Golfin tavoite on olla hiilineutraali vuoteen 2030 mennessä.